kotiin. Tähän on just sopia. Tässä on sulle 4 perusravintoa. Pavut, pekoni, viski ja laski. Moi. Tervetuloa uuden videon pariin. Mulla on posket ihan punaiset, kun mä tulin justiin taas töistä hetki sitten, niin tää huoneen lämpö alkaa lämmittää, kun on siellä kylmässä töissä. Mutta siis mä tulin kertomaan vaan sen, että tänään on 1. maaliskuuta ja mä ilmoittauduin justiin mun ensimmäiselle ammuntaleirille. No siis siksi, että meidän Jalasjärven yksi ampuja, Toni, nuori ampuja, niin hän laittoi mulle viestiä, että niiden leirille, viikonloppuleirille, olisi yksi paikka auki ja että sieltä oli kysytty, että haluaisinko mä tulla sinne. Ja mua rupesi heti naurattamaan, tai siis ensimmäisenä mua rupesi naurattamaan se viesti, koska siinä luki jotenkin, että se leiri on suunnattu niin kuin nuorille ja, tai aloitteleville tai niin kuin junnuille. Taisi olla oikea sana, mitä siinä käytettiin. Että mä niin, just eilen täytin 28 ja mua pyydetään junnuleirille. Tuli hyvä mieli. Mutta siis jo sanoin heti tietysti, että kiinnostaa ja pyysin vetäjän puhelinnumeron ja kysyin sitten häneltä vähän tarkemmin, että mikä on homman nimi. Ja siis ihanaa, että Suomen ampujaliiton apua, mikä se oli? Leiriratamaksut hoitaa Sallin liikkuvan maalin jaosto, että vaan pitää itse maksaa majoitukset, niin siis aivan niin kuin tosi hieno juttu. Niin kuin justi junnuille, että niillä mahdollistetaan tämmöisiä niin kuin leirejä. Ja ei ole vielä tullut tarkempaa infoa, että mitä siellä tehdään muuta kuin, että toki yhdessä reenataan ja siellä on tomppa vetäjänä ja mä oon niin innoissani. Siis niin kuin mulla on ollut viimeksi 13 vuotta sitten heppaleirillä, heppatyttö 94, niin et nyt pääsee leirille, ammuntaleirille. Toivottavasti ne junnut hyväksyy mut joukkoonsa ja mun pitää odottaa vielä se pari viikkoa, että päästään sinne. Mutta te pääsette nyt katsomaan mun ensimmäistä ammuntaleiriä. Piirrettynä tämmönen video. Ja tässä on niinkin yksinkertainen idea, että opetellaan yksinkertaisesti sen oman aseen hallintaa. Niin ideana on se, että nostetaan tähän keskelle, otetaan vaikka vasen tolppa, tai sitten jos on ristikkokiikari, tai lähdetään seuraan rauhalliseen tahtiin tätä viivaa. Ja me yritetään mennä sillä tolpalla tai pisteellä ihan tässä viivassa. Sitten kun tämä rinkula on heitetty läpi, niin sitten koitetaan tähän keskelle tehdä vielä hyvä puristava laukaus. Kokeilenko mä heti vääntää tuolta suoralta? Joo, ilman muuta. Siirränkö mä tuon? Otetaan se palikka pois. Sitäkö tarkoitan? Niin, vaan mietin, että siirränkö mä sen tänne vai pidänkö mä vaan tästäkin? Mä en käytä sitä. Mä ottaisin tosta. Mulla on ollut toi käytännössä sama asema. Mä ammuin niitä silleen, että mulla ei ollut tätä ollenkaan siinä. Mut se on niinku, no se on ehkä järkevämpi just silleen, että tää on vähän ehkä hölmämpi, tää on niin paksu. Niin se ehkä vähän tuo niinku ikään kuin vähän turhaankin korkeutta tohon aseeseen tuon niinku vapaalta kädeltä ammuttaessa. Että jalat ja kuinka tätä ajetaan suoralta kädeltä? Kyllähän on perusasento ihan käytännössä sama. Sä voit vähän niin kuin kaventaa sitä sun ampuma-asentoa, eli artioiden levyinen. Mutta siinä on se idea, että
sä oikeesti pystyt niin koko kropalla sen jälkeen kiertämään. Että se on varmaan, jos sä nyt olet tuon leveellä ampunut aikaisemmin, niin se tuntuu alkuun. Varmasti. Kyllä tämä. Joo, joo. Niin se tuntuu varmasti aika suojuvalle alkuun. Se kyllä sitä viivaa seuraa. No, se täytyy lähteä. Ei jaksa aina. Mä pidän teille 20 pistettä tänne jokaiselle. Ammutta sen pisteen pois sieltä, niin saa lähteä. Sitten, niin kotiin. Rystys, kun on pitkä viive tää. Lankalta 96 ja suoralta 75. Me voidaan heti suoralta kerätä aloittaa mun kisaa. Jos tuntuu siltä, että tarvitte kohdistuslaukauksia, niin voitte kyllä ampua. Ensimmäistä kilpalaukausta varten on laka. Sitten kun mä sanon sen huomioon, niin sitten voitte nostaa jo pystyyn ja siitä lähtee 3-2. Sitten voitte ampua sen jälkeen. Huomio, 3-2-1, start. Hämmenty, kun mä sain piste. Piste nolla. 5, 3. 5, 3. 5,
Joo, pihan se loppuu. Huomio, 3, 2. Otetaan tähän perään nyt leirikisa. Tähän on nyt sopiva. Miten se hukuu? Tämä on suurempi. Sopii. Tämä on ihan kauhean. Se on ihan kauhean tasapainoinen. Joo. Onko se sitä vähän rautaa vai kyllä? Se ei mitään aluminiumia. Niin, aika haastaa. Se on ihan rautaa.